määräävä tekijä juutalaisten ja Jumalan välisessä suhteessa. Jeremia kirjoittaa tästä seuraavasti. Jeremia 3, jakeet 14-17. Mä suosittelen hyvin lämpimästi pistämään korvamerkin tähän kohtaan. Tämä on ainutlaatuisen selkeä viesti. Tämä pitäisi olla juutalaisille selkeä, koska tämä on Tanakissa, siis heidän vanhan liiton kirjassaan, ja myös viestinä meille kristityille. Palatkaa te luoviolapset, sanoo Herra, sillä minä olen ottanut teidät omikseni. Minä noudan teidät yhden ainoankin kaupungista, 2 heimosta, ja tuon teidät Sioniin. Amen. Minä annan teille sydämeni mukaisia paimenia. He kaitsevat teitä ymmärtäväisesti ja taitavasti. Näin sanoi Herra. Kun te niinä päivinä lisäännytte ja olette hedelmällisiä maassa, silloin ei enää puhuta Herran liiton arkusta. Se ei tule enää kenenkään mieleen, eikä sitä muisteta, eikä sitä kaivata. Eikä sellaista enää tehdä. Siihen aikaan Jerusalemia sanotaan Herran valtaistuimeksi. Kaikki kansat kokoontuvat Herran nimessä Jerusalemiin, eivätkä ne enää vaella pahan sydämensä paatumuksessa. Tässä oli oikeastaan niin kuin tavallaan sinettipiste koko liiton arkusta käytävälle keskustelulle. Fokus on, ja sen tulee olla Kristuksen sovitustyössä, ja vain sitä kautta myös juutalainen pelastuu. Hän ei pelastu enää näillä vanhatestamentillisilla omilla käsin tehdyillä ja ihmistekoisilla tavoilla miellyttääkseen Jumalaa. Ne olivat aikanaan voimassa. Sen jälkeen he rikkoivat tämän liiton, Jumala teki uuden liiton, ja tämä uusi liitto Kristuksen veressä, se on kertakaikkinen, maailmanlaajuinen, ja se koskee kaikkia kansaa. Myös juutalaisia. Tämä on monelle Israelin ystävyysjärjestölle vaikea paikka tietäväksi. Tunnen monta suomalaista, jotka pompivat tasakäpälää, kun he esittää tämän asian, vaikka se lukee selvästi Raamattua. Seuraava lukukappale olisi Herodeksen temppelin aarteet. Missä ne oikein on? Mulla tuli aikaa enää 25 minuuttia. Eikö se niin on? Mä en aio teille tätä valaista nyt ollenkaan. Hyvän teille jännityksessä. Liitonarkissa on mielenkiintoista, kun siellä oli laki tuolla armossa. Armo istuu tuossa välissä. Jumala puhui sitä armolakilla ylös. Arvo oli siinä lain välissä tänä päivänä. Se lain yläpuolella. Joo. Saanko mä sanoa pikkusen hebrean kannalta? Siis no, ole hyvä. Armoistuinhan on ihan väärä käännös. Hebrean sana kaporet, joka tarkoittaa sovitusta, ja sen takia on uudemmat käännöt käyttänyt sana sovintopaikka. Joo. Sovitin olisi kaikkein paras, mutta suomenkielessä sana on Jumala. Joo. Joo, mä tiedän, tämä on ongelma. Meidän kielessämme ei löydy niitä sanoja, joita hebrea ja kreikka useasti on tarkoittanut. Ja se on antanut meidän kääntäjille vaan tavallaan vapauden ottaa se ensimmäinen, jota heidän mielensä ei ole. Niin, aivan. Joo. Nyt mennään asiaan, mä puhun teille seuraavassa osiossa, joka käsittelee, mitä Raamattu sanoo Israelin ja ympäröivien arabilainen kohtalosta. Myöskin jatkoa tälle psalmi 83 sodalle, joka siis täytyy käydä ennen kuin on mahdollista tuo temppelin rakentaminen. Nyt mennään ihan toiseen tällaiseen laajempaan kokonaiskuvaan, joka herättää hämmästystä. Sen pitäisi herättää hämmästystä, mutta jostain syystä hypätään liian helposti ylitse. Sekä Jesaja että Miika
ovat profetoineet samasta asiasta. Ja Miika 4 ensimmäistä jakeet. Mutta Jesaja 2, siitä 5 ensimmäistä jaetta. Tämä on jotakin sellaista, kun me luemme sen niin kuin se on kirjoitettu ja ymmärrämme sen, että mihin aikaan se liittyy, niin me ymmärrämme samalla hieman fokusoida tulevaisuutta aikataulullisesti, kuinka pian tietyt asiat ovat mahdollista toteuttaa. Sana, jonka Jesaja Aamoksen poika, nyt minulla on vanha käännös. Tuossa uudessa kirjassa on päässyt Raamatun kansallinen käännös mukana, joka on erittäin hyvä. Sana, joka Jesaja Aamoksen poika näki Juudasta ja Jerusalemista, näistä kahdesta kysymyksestä. Nyt puhutaan Juudasta sekä valtion että Jerusalemista kaupungista. Aikojen lopussa on Herran temppelin vuori seisova vahvana, ylimmäisenä vuoresta kukkuloista korkeimpana. Ja kaikki pakanakansat virtaavat sinne. Alleviivatkaa sana kaikki. Ei-juutalaiset kansat. Nyt totesi kaikista ei-juutalaisista kansasta. Ne virtaa siis Jerusalemiin. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan temppeliin, että hän opettaisi meille teitänsä ja me vaeltaisimme hänen polkujansa. Sillä Sionista lähtee laki, Jerusalemista Herran sana. Ja hän tuomitsee pakanakansojen kesken, säätää oikeutta monille kansoille, niin he takovat miekkansa vantaiksi ja keihänsä vesoreiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. Israelia ympäröivät kansat ovat tällä hetkellä kaikki islamilaisia kansoja. Nyt kuitenkin väitetään, Jesaja menee väittämään, itse asiassa hän väittää, kertoo mitä Jumala hän on puhunut, että tulee aika, jolloin kaikki nuo ympäröivät kansat lähtevät etsimään totuutta Sionista. Tällä hetkellä he etsivät totuutta Koranista, Allahista ja Muhammedista. Tulee siis aika, jolloin heidän omat Jumalansa eivät enää täytä niitä vaatimuksia. He ovat joutuneet sellaisten olosuhteiden, tilanteiden, näkyjen ja kokemuksien eteen, jotka ovat muokanneet, tulevat muokkaamaan heidän maailmankuvansa, uskontokuvansa totaalisen, täydellisesti ja perusteellisesti. Jos tänään minä menisin jollekin Seikki Salahille esittelemään, joka on Temppelivuoren säätiössä johtohenkilöitä, että jos katsoo, susta tulee kristitty ylläpäin. Niin hyvä, jos sieltä selviää tämän mittaisena pois. Se on heille täysin mahdottomuus, koska kristinusko on heille, se on se kaikkein pahin asia, mitä he tietävät ja tunnustavat ja tuntevat yleensä maailman uskonnossa. Koska me uskomme 3 Jumalaa heidän mukaansa. Yksi on kylläkin Maria. Heillä on aivan vinoutunut käsitys tästä koko asiasta. He eivät ymmärrä kolminaisuudesta Jumalan pyhästä hengestä yhtään. Kuitenkin tulee aika, jolloin nämä asiat esitetään heidän, lyödään heidän eteensä aivan kuin tarjottamaan. Hei, teidän on pakko, yksinkertaisesti pakko ymmärtää asiat nyt näin. Enää teidän omat Jumalanne eivät toimi teidän hyväksenne. Te olette uskonut johonkin täysin väärään. Seuraava osio, mä jatkan nimittäin tästä, tämä on alustus siihen seuraavalle osiolle. Tulee siis aika, jolloin koko tämä asetelma kääntyy päälailleen. Ei enää etsitä, siis ajatellaan, että tuossa 400 miljoonaa muslimia asuu Israelin ympäröivissä alueissa maissa. Niin tulee aika, jolloin nämä kaikki ymmärtävät, että heidän Jumalansa ei olekaan kaikkivaltias ja heidän Allahinsa ja Muhammedinsa ovat vääriä ilmestyksen antajia ja he kääntyvät etsimään jotakin sellaista, jota he on pitäneet tähän asti halveksittavana ja juutalaisten, jotka ovat apinoja ja sikoja ja jälkeläisiä ja kristityt, jotka ovat monijumalaisia, näiden korkeampana palvontajina. Siis ennen kuin tällainen on mahdollista, niin jotain aivan mullistavan valtavaa täytyy tapahtua. Se ei tapahdu vain sormea napsauttamalla ja sanoa, että no niin pojat, tuosta vaan sitten vaihdetaan uskontoa.
vaan heidän täytyy itse sisäistää nämä asiat joko äärettömän konkreettisesti, jotta se tulee myös olemaan. Raamattu ei todellakaan anna ruususta kuvaa näille israelilaisille islamilaisille valtioille. Ja toisaalta ne on kaikki myös ilmoitettu sanassa, että siinä mielessä niin he eivät voi syyttää, etteivät olisi tietoinen. Tämä on ihan sama kuin Miikan profeetia. Lähes sanasta sanaa Miika 4, niin löydät tämän Jesaja ja Miikan, tosin Miika paljon aikaisempaa, niin löydettiin tämän saman maininnan ihan oikeastaan sanasta sanaan. Jotain valtavaa täytyy siis tapahtua, koska he lähtevät Sionista etsimään lakia ja myöntävät, että Jaakobin Jumalan, israelaisten Jumalan temppelistä lähtee opetusta ja laki. Siis heidän täytyy tunnustaa, myöntää ja etsiytyä tämän sanoman lähteelle. Sitten mainitaan, ja hän tuomitsee pakanan kanssien kesken. Nyt olisi pitänyt, että hän kerrotaan isolla kirjaimella. Siis nyt puhutaan Kristuksesta. Tämä on milleniaalista ajankohtaa, johon tämä liittyy. Ja hän hallitsee luovan tuhatvuotisen valtakuntaa. Jakaa oikeutta monille kansoille ja silloin tautaa miekat vantaiksi ja keihät vesureiksi. Mutta olette Joelin, niin muistaakseni 3 tai 10, niin siellä mainitaan päinvastainen tapahtuma. Takokaa auranne miekoiksi ja vesurin ja keihäiksi. Tapahtuu siis ennen tätä tapahtumaa. Ja nyt siis Jesajan ilmoituksen mukaan tämä asetelma kääntyy päälailleen ja syntyy rauhan aika. Kansa ennustaa miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. Tällä hetkellä, kuten eilenkin Lähi-idän asetelmaa, kun vilkaisimme, niin huomattiin, että siellä ei mitään muuta tapahtunut, kansa sotii kansaa vastaan, kaikki tappelee kaikkia vastaan. Nyt tämä asetelma muodostuu sellaiseksi milleniumissa, jollainen on Jumalan alkuperäinen tahto ollut koko tälle hänen ja ihmisen väliselle suhteelle. Eli lähennytään sitä asetelmaa, joka oli paratiisissa silloin, kun synti ei vielä siellä vallinnut. Ja tuohon aikaan sieltä saatana onkin jo sidottuna siellä syvyyden kaivossa. Tällainen asetelma tulee olemaan voimassa siis eräänä ajankohtana tulevaisuudessa. Ja se on se, mihin meidän fokuksemme, mihin me katsomme tulevaisuuteen ja mihin myöskin kaikki maailman kansat aikanaan tulevat sitten myöskin katsomaan. Kysymyksiä, mielipiteitä, kommentteja. Miten se on Psalmi 83? Mistä se näkee, mihin aikaan se oikeasti? Mihin aikaan? No mihin aikaan se sijoittuu, se meidän täytyy itse ymmärtää. Että varmastikin se sijoittuu siihen aikaan, koska Israel mainitaan nimenä. Ja tuohon aikaan nuo kansakunnat, vaikka ne sotivat Israelia vastaan yksittäisenä heimona, he eivät milloinkaan yksimielisiä yhtään mistään. Vasta uskonnon nimeltä islam tultua markkinoille. Heistä tuli ensimmäisen kerran ryhmiä, josta ei voivat kaikki olla jostain asiasta samaa mieltä. Se on se pakko olla edelleenkin tulevaisuudessa ja tulevaisuuden tapahtuma. Siinä mainitaan muun muassa, että tulkaa hävittäkäämme heidät olemasta kansaa, niin että Israelin nimeä enää muisteta. Sitten todetaan, että nimetään nämä ryhmät ja todetaan samalla, että kaikki nuo ryhmät samalla kun asettuvat vihollisuussuhteeseen Israelia vastaan, asettuvat vihollisuussuhteeseen Jumalan vastaan. Joka on äärettömän epätoivoinen ajatusmalli. Siinä ei ole mahdollisuuksia selviytyä voittajana. Tuosta täytyy vain tehdä niin kuin johtopäätöksiä. Me emme löydä sellaista, tai itse asiassa voidaan löytää itsenäisyyssodasta jo tällainen ajatusmalli. Silloin Arabiliiton pääsihteeri Asham Pasha, kyllä. Hän käytti lähes tällaista profeetallista sanaa, hävittäkäämme, siis islamilaiset veljet, nouskaa, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansaa, niin että Israelin nimeä enää muisteta. Profetialla on tapana toteutua kerran, kahdesti ja jopa useamminkin. Tuolloin se ei heiltä onnistunut, mutta vielä täytyy yrittää, koska kaikki Lähi-idän asiantuntijat ovat sitä mieltä, että ei ole enää kysymys siitä, milloin
nämä islamilaiset valtiot yrittävät vielä yhden kerran. Tai yrittävätkö ne yhden kerran, vaan sitten milloin se tulee tapahtumaan, koska niiden yksinkertaisesti heidän uskontomallinsa velvoittamana heidän on pakko vielä yrittää. Ja tuossa yhteydessä tulee varmasti käyttämään joukkotuhoaseita tavalla tai toisella. Jos ISIS on mukana tässä kuviossa esimerkiksi, jolle sitä on tuhottu, se voi olla mukana sekä Irakin että Syyrian tavallaan niiden puitteissa, koska ISIS on ilmoittanut, että heidän fokussensa on todellakin Israelin tuhoaminen. Jos se saa Syyrian joukkotuhoaseet haltuunsa, Israel joutuu myöskin vastaamaan saman tien tuohon kysymykseen. Jesaja 17, 1-3 mainitsee, että Damasko tullaan hävittämään kaupunkien luvusta. Sekään ei vielä toteutunut. Kyllä näissä asioissa täytyy etsiä tällaisia raamatullisia konteksteja ja vetää niistä sitten johtopäätöksiä. Tästä muuten tulee seuraavassa osiossa. Tuleeko vielä tuosta Kookin sodasta ja sitten näistä, minua kiinnostaisi vielä niin kuin nämä nykyisten valtioiden, niin kuin nämä raamatulliset vertaukset nimiin, siis mitä on ollut ennen, että kun luet täältä vaikka hakrilaiset, niin mitä ne vastaan? Hakrilaiset lähinnä Egyptin pohjoisosan. Mä luen tuosta seuraavassa osiossa ja käsittelen näitä kaikki. Ne on kaikki tuossa uudessa kirjassa. Selvä. Kyllä. Sitä mieltä, että atomia käytetään ennen Jeesuksen tuloa. No varmastikin ilmestyskirjan maininnat, jossa puhutaan myöskin auringon muuttumisesta ja kuun pimenemisestä ja kaikista tällaista, ja taivaiden voimat järkkyvät, puhutaan Uranuksesta, joka tietysti voi liittää Uraniinkin. Taivaiden alkuvoimiin kuitenkin, tähdet putoaa taivaalta. Tarkoittaa todennäköisesti, seurakunnan ylösnousu. Siis nämä tapahtumat on seurakunnan ylösnousun jälkeen. Niin, mutta ennen. No, ei välttämättä, se on hyvin vaikea arvioida. Nyt on tällä hetkellä olemassa sellaisia aseita, ydinaseita, jotka ovat niin sanottu neutronin pommeja, joiden koko luokka on ihan 2-5 kilotonnia, siis 1/4 esimerkiksi jostain Hiroshiman pommista. Siltikin ne tuhoaa Keski-Uusien kaupungin mennään tullen. Kuitenkin ne on myös rakennettu sillä tavalla, että ne tuhoaa ennemminkin fyysisiä, siis tällaisia fyysisiä kohteita kuin rakennuksia. Eli niiden tuhovoima on tällainen voimakas säteily. Sitä Malakia mainitsee, mutta onko se Sakaria, että joukot hyökkää Jerusalemin vastaan, ne mätänee, niiden silmät mätänevät kopissaan ja niin edelleen. Joka viettää esimerkiksi neutronipommin, joka on siis tavallinen ydinase, mutta se on päällystetty kobolttikuorella, joka sitten saa aikaan sen, että se säteilyteho tavallaan niin suuntautuu, ja se on hyvin lyhytkestoinen. Eli nyt on kyetty tekemään tällaisia sitateissa sivistyneitä atomia, sen ikinä sivistyneitä, kun se tapetaan tuhansia ihmisiä. No kuitenkin sotilasteknologia on mennyt tässä valtavasti eteenpäin. Miten esimerkiksi Syyrian Damasko voisi tuhoutua? Kaupunki, joka on ja milloinkaan tuhoutunut vielä nykyisen historian aikana. Se häviäisi soraläjäksi ja rauneeksi ja sitä ei enää asu. No siinä jos toinen vaihtoehto, no kutenhan sitäkin soraläjäksi. Ja jotain sinnekin. Tuossa YK:n päämajan New Yorkissa päämajan oven edessä on juuri tämä, mihin sä lopetit tähän Jesajan kohtaan se teksti, mutta siinä alkua ei ole, tähän ratkaisee kansakuntien riidat jakaa oikeutta. Ajattelin vasta enemmän kommenttina, että mitä arabikansat ajattelee, kun ne joka kerta siitä on lukiessaan lukenut juutalaisen raamatun tekstin, jota he niin innoisesti vihaavat. Se oli muuten mielenkiintoinen ajatus. Mielenkiintoinen ajatus, kyllä. Se on jännä. Siinä jos olisi joku Koranin suura, niin se olisi mitä sitä kumarrettaisiin vähintään siitä. Joo, kyllä. Varmaan toi niin yllyttää entistä syvempään vimmaan. Mutta se, että se asian sisältö on, että tautaan auranteriksi ja keihät vesuriksi, eli puhutaan niin rauhan puolesta, mutta he toimivat just päinvastoin. Kyllä nämä siis muslimioppineet, ne tutkii valtavasti raamattua, ja sisältää näin kaikki eniten juuri tällaisia konteksteja, jotka ne voisi yhdistää tavallaan näihin tapahtumiin, mitä israelaiset suunnittelee, niin kyllä ne äärimmäisen tietoisia näistä kaikista on. Toisaalta heidän tapansa niin analysoida raamattua, niin
niin se on kyllä äärimmäisen, oikein niin kuin kiruraamattua suoraan sanoen. Esimerkiksi kun he ottavat sieltä Jeesuksen maininnan, niin juutalaisille siis. He ottavat asiayhteyden. Te olette isästä perkeleistä ja siihen pistetään pisteen. Tämä siirretään Koraniin. Katsokaa nyt, mitä Jeesus itse sanoi juutalaisille. Siksi hän Jeesus oli siis palestiinalainen. Tälläkin he vetovat sinne. Ja sitten toinen kohta. Te opetatte oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Se oli irrotettu kokonaan asiayhteydestään ja liitetty tällaiseen Jeesuksen mainintaan, että tällaisia juutalaiset on. Siis ne irrottaa tuosta koko asiayhteyksistä tällaisia irrallisia lauseita, vähän niin kuin Jehovan todistajat. Ne rakentaa sen oman tikapunsa siinä sitten ja tavallaan sillä häivyttävät sen kokonaiskuvan merkityksen mielestä. Mielenkiintoinen oli tämä Khamenein twiitti, jossa hän sanoi näin, että Israel on ensimmäisen ja toisen maailmansodan aluskasvillisuutta, siis aluskasvillisuuden tuote. Ja tuo vaarallinen ja kuolettava aluskasvillisuus on poistettu. Se on nyt ihan viime päivinä tullut. Joo, kyllä. Eikä se ole sellaisena ole mitään uutta. Tätä samaa ne on sitten puhunut jatkuvasti. Ja siinä on siitä asti vuodessa 1979 lähtien, kun Iranin siis nykymuotoinen vallankumoushallitus otti siellä vallan, niin järjestelmät ja kaikki ajatollat, suurajatollat ja presidentit ovat toistaneet vuoropuhelussaan näitä Israelin tuhoamista. Et siinä ei ole mitään sellaisena uutta, kukin käyttää erilaista sanamuotoa, vaan tämä Mahmoud Ahmadinejad oli siinä kaikkein rehellisin, että hän toisti sitä ikään koskaan mennyt puihin siinä. Hän julisti missä tahansa, vaan joku jakso kuunnella häntä, että Isaa tuhotaan seuraavasti ja niin edelleen. Mutta se perustuu kaikki heidän uskonnolliseen filosofiaan ja ajattelumalliin. Ja näin tulee aikanaan tulee heidän mielestään tapahtumaan. Ainakin jollaisen toteutumista tulee ainakin yrittää. Knessetissä, kun olin kierroksella, niin siellä oli tämä Jesajan kohta sitten siinä isossa taulussa, jossa on Israelin menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus. Niin se opasi ihan Raamatusta tai meidän vanhasta testamentista luki sen kohdan ihan, mitä tulee tapahtumaan Israelissa. Se oli kyllä aikamoinen kokemus. Ajattelin, että Suomen jossain presidentin tai eduskuntatalon esittelyssä, niin luettaisiin Raamattua. Mitä tulee tapahtumaan tulevina päivinä tässä maassa. Ja se on kaikki maailman kantoista ihmisiä. Kaikki kuuntelit tulee ihmeisesti. Näin on. Ystävät päin, näin teitä enempää. Kiitoksia. Kiitoksia. Kuunnella.